Joo. Aattelin testata tällaisen ravintolan kebabbitarjontaa. Tässä lukee aivan selvästi tilaukset myös sähköpostilla. Ravintola Spartta. Sunnuntaina 8:30 kuljetus. Mutta tästä on jo 3,5 tuntia, kun tilasin. Ei ole palautetta kuulunut. Pistin toisenkin kerran sähköpostia, niin ei ole palautetta kuulunut. Mutta kokeillaan soittaa tonne. Vastaako sieltä kukaan? Kuusista päivää. Onko teillä kotiin kuljetuksia? Pistin tuossa 3,5 tuntia sitten sähköpostia. Että tein tilauksen. Oletko kattonut? Oliko se sarjana tappaina? Mikä? Oliko se nimi sarjana? Ei ollut. Kuusisto Lassen nimellä. Siinä on osoitteet ja kaikki. Tilaus oli 2 kebab-rullaa ja kebab-salaatilla. Ei täällä näkee. Mutta mä voisin nyt tilata kumminkin. Siis... Kerro nyt, oliko se 2 kebab-rullaa? Joo, 2 kebab-rullaa sitten kebab-rullaa. Ja kebab-salaatilla. Ja kebab-salaatia. Ei onnistu sähköpostilla näköjään. No, tulee puhelinsoitolla. Testitilaus, saatana. En kyllä toista kertaa tilaa, jos jumalauta ilman puhelinsoittoa onnistu, niin pitäkö tunkkisa. Kohta päästään testaamaan ihmiset. Joo, ei tullut. Mennyt sähköpostitilaukset läpi. Jumalauta, tästä on 3,5 tuntia. Kun... Tässä selvästi lukee, että tilaukset myös sähköpostilla. En ymmärrä, saatana. Mitä se yleensä selitti, jos on oikein selvää. No, nyt sieltä pitäisi tulla. Tilaus. Pari rulla kebappia ja salaatilla 1 kebappi. Päästään kohta testaamaan, onko tässä yhtä hyvät eväät kuin muissa. Orhimattilan paikoissa. No niin, nyt sitä evästä tuli, ei mennyt enää kauan. Mitäs täällä on? Ei yhdellä kädellä saa. Jaahas. No ei oo kyllä... ei oo kyllä koolla pilattu tää kebappi salaatilla, kun kattelee. Ei oo kyllä häävit, joo. Sulla kebappi näyttää ihan hyvän kokoiselta. Mutta ei ole kyllä koolla pilattu. Ai niin, no limppari tuli kaupan päälle, mutta on vaan tätä sokerilimpparia, että kai se toikin on juotava, vaikka se oikein sokeritautiselle on hyvä. Tällaiset näyttää kebappisalaatilta. Kyllähän tää varmaan ihan hyvää on. Maistetaas vähän tosta jalopeenoa. On. On. Ihan hyvä. Kastisekki on aika tulista. Joo.
miltä rullakebappi maistuu. Joo. Kyllä. Ihan syötävää on, mutta eipä nää sen kummempi ole kuin muuallakaan. Sitten joutuu vähän fiksaamaan, laittaa lisää kastiketta ja näin. Antaisko nyt näille, annetaan nyt 3/5. 4/5. Vähän näitä syö. Mutta voi olla, että ne toista kertaa tilaa ainakaan, jos se sähköposti onnistu. Sano ainakin tuossa ovella, että välillä on jotain ongelmia sähköpostitilauksen kanssa. Että. Mutta nyt Laslo jatkaa herkuttelua ja näin. Tuosta vähän omaa soosia lisää, niin maistuu. Että näihin kuviin. Maistuisi varmaan teillekin.